Hei, tässä on Merja Valkonen Hernandez. Tämä video aiheena on sosiaalinen ahdistus. Ja se yleensä liittyy semmoiseen epämukavuuteen tai jännityksen tunteeseen sosiaalisissa tilanteissa. Se voi ilmetä vähän niin kuin pelkona arvostelusta tai jonkinlaisesta hylätyksi tulemisen tunteesta niin kuin ihmisten edessä. Se voi olla nolostumista tai sitä tunnetta, että ei ole tarpeeksi hyvä tai jotenkin tarpeeksi miellyttävä. Tämä ahdistus saattaa liittyä moniin eri elämäalueisiin. Se saattaa näkyä töissä tai koulutusasioissa tai sosiaalisissa suhteissa. Ja se saattaa haitata joka päivästä elämää. Ja joillakin se saattaa jopa ihan rajoittaa sitä kykyä osallistua sosiaalisiin tapahtumiin tai tilaisuuksiin. Tai olla ylipäänsä niin kuin, yhteydessä tai vuorovaikutuksessa tuntemattomia ihmisten kanssa. Ja siihen voi kuulla fyysisiä reaktioita, voi olla hikoilua, sydämen tykytystä, vapinaa tai pahoinvointia. Ja kyse ei ole mistään sellaisesta pelkästä ujoudesta, vaan se on oikeasti sellainen elämää rajoittava tekijä. Ja nyt me tänään naputellaan sitä yhdessä sitä tunnetta siitä sosiaalisesta ahdistuksesta. Ja kuten aina, niin muistan ottaa vastuun omasta elämästä ja hakeutua sitten lääketieteelliseen hoitoon, jos on omat oireet niin vaatii. Mutta lähdetään yhdessä naputtelemaan sitä sosiaalisen ahdistuksen tunnetta. Aloitetaan siitä ihan käden karatepisteestä. Ja toista taas lauseet hiljaa mielessäsi tai ääneen mun perässä. Vaikka minua ahdistaa olla huomion kohteena, hyväksyn itseni aivan täysin. Vaikka tunnen usein oloni kiusalliseksi muiden huomion kohteena, hyväksyn itseni aivan täysin. Vaikka tunnen jopa häpeää ollessani muiden huomion kohteena, hyväksyn itseni aivan täysin. Hyvä. Siirry sinne kulmakarvan pisteeseen ja taas toista vaan lauseet mun perässä. Minua ahdistaa olla huomion kohteena. Silmäsivu. Oloni on niin kiusallinen. Silmällä koko kehoni reagoi siihen. Nenällä käteeni hikoilevat. Leukapiste. Ääneni värisee ja suu kuivuu. Rintapiste. Sydän tykyttää. Kylkipiste. Puna nousee kasvoilleni. Pään päälle. Pelkään niin epäonnistuvani. Kulmakarva. Tuntuu, kun olisin tarkkailun kohteena. Silmänsivu. Pelkään, että muut arvostelevat minua. Silmä alla. En pysty rentoutumaan. Nenän alla. Pelkään, että sanon jotakin tyhmää. Leukapiste. En vaan voi epäonnistua. Rintapiste. En ole koskaan voinut. Kylkipiste. Haluaisin vaan välttää kaikkia sosiaalisia tilanteita. Pään päälle. En halua mennä mihinkään. Kulmakarva, mutta se ei ole vaihtoehto. Silmänsivu. Ja siksi haluan katsoa tätä asiaa nyt silmiin. Silmä alla. Antaa itselleni mahdollisuuden parempaan. Nenä alla. Muistan tunteneeni näin jo pitkään. Leukapiste. Ja tiedän, että tämä on vain opittu kaava. Rintapiste. Siitä on muodostunut syvä uskomus sisälläni. Kainalaalle. Siitä, että en ole riittävä tällaisena kuin olen. Pään päälle. Ainakaan niiden ihmisten edessä. Kulmakarva. Ehkä se tuli kasvuympäristöstäni. Silmänsivu.
Tai ehkä se on vanhemmilta opittu malli. Silmällä. Mutta muistan niitä tilanteita, kun pelkäsin muiden nauravan minulle. Nenä alla. Ja ymmärrän nyt, miten nuo hetket ovat muokanneet minua. Leukapiste. Ja sen, että minulla on valta päästää niistä irti. Se oli sun piste. Minulla on valta päästää niistä irti. Kainalon piste. Ja alkaa tuntea taas varmuutta itsestäni. Pään päälle. Voin aloittaa rentoutumalla tämän asian kanssa. Kulmakarva. Valitsen olla rento ja rauhallinen. Silmän sivu ja päästään niistä menneistä tapauksista irti. Silmän alle. Voin edetä askel kerrallaan. Nenä alle ja alkaa muodostaa uusia uskomuksia sisälleni. Leukapiste. Sen menneen ei tarvitse enää määrittää minua. Rintapiste. Voin alkaa uskoa, että asiat voivat sujua hyvin. Käden alle. Ja olla rento ja rauhallinen. Pään päälle ymmärtää, että minussa ei ole mitään vikaa. Kulmakarva, että ne menneet kokemukset vaan muokkasivat minua. Silmän sivu. Eikä sen tarvitse enää olla niin. Silmän alle. Päästä niistä menneistä tapahtumista irti. Nenä alle ja alan taas luottaa itseeni. Huulen alle. Tiedän, että pystyn siihen. Solisuun piste. Aloitan olemalla rento ja rauhallinen. Käden alle. Valitsen olla rento ja rauhallinen. Vähän päälle ja uskoa, että minä riitän juuri näin. Hyvä. Lopeta naputtelu, sulje hetkeksi silmät ja ota syvä hengitys sisään. Ja rauhassa hengittelet ulos. Jos mielesi nousi naputteluaikana menneitä tapahtumia tai ajatuksia siitä, milloin olet ensimmäisen kerran kokenut tätä sosiaalista ahdistusta tai ehkä joutunut naurunalaiseksi, niin ne asiat on aina hyvä puhdistaa naputtelemalla. Eli voit vaikka vain ajatella niitä asioita ja toistaa tämän saman naputtelun, tai sitten vaan naputtelet pisteitä ja ajattelet niitä asioita, mitä silloin joskus tapahtui. Ja samalla kun naputtelet niitä ja puhut sitä asiaa itsellesi, niin ne puhdistuu sieltä sun muistoista. Hyvä. Muista taas ottaa vastuu omasta elämästä ja niin kuin sanoin, niin hakeuta hoitoon, jos sun oireet niin vaatii. Mutta hyvin voit myös naputtelemalla jatkaa puhdistamista. Näiden menneiden tapahtumien puhdistamista. Hyvä. Pidä huolta itsestäsi.